Pöntökierros. Reijo Stolperin paras tähän mennessä 20-20. Ja se on jonkin verran ennakkoarvioita alle. Jaha, nyt meni 21 metrin tuntumaan. Aivan sinne 21 metrin tuntumaan. Hyvä työntö ja siirtyisikö Reijo tässä vaiheessa neljänneksi tässä kilvassa? Kolmanneksi parhaana on tällä hetkellä. Siellä on Udo Bayer 21.06. Ja rytmikkäät huudot Reijo, Reijo, Reijo.